Ja todellakin vielä kerran kiitokset hyvistä esityksistä. Ja ensimmäisenä, pitäisikö mun varasta kysymys vai onko se edes korrektia vai onko jollakin... Lupasin, että saa kommentoida myös toisiin. Anteeksi, niin se olikin. Eli ensimmäisenä tietysti kommentit esiintyjille, varsinkin ehkä Mikalle ja Maurille, koska he eivät tietenkään voineet nähdä, mitä jälkeenpäin tuli. Eli onko teillä kysymyksiä muille tai kommentteja muiden esityksistä? Mennään siinä järjestyksessä, kun esiinnyttiin, eli oliko Mika ensimmäisenä? No oikeastaan tähän Heikin esitykseen minusta tämä näkökohta on hurjan tärkeä ja se pitäisi tietysti ottaa huomioon. Ikään kuin tuodakseni täydentävää näkökulmaa ja otan vielä vähän pakkia meidän talousnobelistilta Bengt Holmströmiltä. Kun aina sanotaan, että byrokratia on huono asia ja sitä aina haukutaan, niin ihan semmoinen perusmuisto, että byrokratia ei ole aina huono asia. Ja itse asiassa se on positiivisempi asia usein heti arvataankaan. Byrokratia ratkoo joitakin asioita, jotka joudutaan ratkomaan. Ja on meidän yhtään niin kiistä, etteikö osa tästä byrokratiasta ole turhaa ja tarpeetonta ja haitallista ja kaikkea niitä. Mutta byrokratia ratkoo tärkeitä ongelmia. Ja vaan väärin tulkita, mä vielä toistan, että totta kai tämä on asia, turha byrokratia pitää purkaa. Mutta mä otan toisen perspektiivin se, että meille, jos lähdetään niin meidän talouden kantokyvystä ja tuotannosta, niin meillä pääosa meidän tuotannosta, arvonlisäyksestä syntyy koko päivä työssä olevien tuottavien ihmisten työpanoksesta. Meidän PK on tietysti ihan laskennallisesti PKT. Meille on äärimmäisen tärkeää, että näiden ihmisten kannustimet pysyä tämmöisessä normaalissa täyspäiväisessä työajassa on koko ajan korkeat. Yksi asia, joka saattaa pidätellä ihmisiä tässä on se, että ne kuulee hurjia tarinoita, että jos he tästä moodista siirtyisivät johonkin semmoiseen leppoistamiseen, missä pystyy pikkasen välillä tekemään vähän lyhyempää päivää välillä, niin noita toiveita kyllä ehkä pikkaisen karkottaa se ajatus, että siellä on jotain kaikkiaan byrokratiaa ja selittelyä, jota joutuu tekemään. Edelleen. Toivoisin just muitakin tapoja pitää nämä ihmiset täyspäiväisessä työssä kuin byrokratia, mutta se voi olla joskus vähän vaikeaa. Heikki, haluatko heti vastata vai otatko vielä Maurin kysymyksen? Okei, Mauri, ole hyvä. Joo, kiitos. Molemmat esitykset, toiset esitykset oli niin hyviä, että mun on hirveän vaikea kommentoida yhtään mitään. Mikan esitys oli, siis Mikan kontribuutio käsittääkseni on etenkin se, että tämä aineisto, mitä Mika näytti, on nyt varmaan ensimmäistä kertaa kunnolla tehty Suomeen ja Suomen aineistolla, ainakin tällä yksityiskohtaisuuden tasolla. Voi olla, että on väärässä, mutta ainakin mulle se on ensimmäinen kerta näin hyvin tehtynä tällä yksityiskohtaisuuden tasolla ja nämä työmarkkinoiden virrathan on äärimmäisen tärkeä kysymys, ja niistä on tavallaan mun ehkä on hirveän vaikea olla eri mieltä näistä johtopäätöksistä, mitä Mika siinä näytti, ja oikeastaan vähän sama pointsi, mikä Mikallakin tuossa oli, että tällainen niin kuin liiallinen pirujen seinille maalaminen ei välttämättä ole hedelmällistä, että kun me lähdetään analyyttisesti katsomaan aineistoja, Niin toivottavasti sieltä löytyy sellaiset tulokset, mitä sitten ikään kuin tällaisessa niin kuin suusanallisessa argumentaatiossa kiertää ja mikä on näytti, että näin ei välttämättä tässä tapauksessa sitten ole. Eli meidän julkisuudesta sama käsitys saattaa olla erilainen kuin meidän aineistossa saatava käsitys ja se on hirveän tärkeä asia. Tuosta Heikin esityksestä yhtä lailla todella tärkeä asia ja nämä transaktiokustannusten laskeminen kieltämättä on haastavaa, mutta se ei tee siitä tietenkään sellaista, ettei sitä pitäisi yrittää ja etteikö sitä pitäisi tuoda esille. Mulla on oikeastaan aika yksityiskohtainenkin kysymys liittyen tähän siihen kuvaan, mitä sä näytit suojaosista, ja sä näytit vielä, että se oli naisten työtulot, jotka tekevät alle suojaosan. Mistä tällaisia kuvia saa, koska mua kiinnostaa tämä kuva näin.
Sitten oikeastaan siihen kommenttiin, mitä Heikki esitti näistä mun näyttämien indikaattorien vajavaisuuksista, eli niissä ei oteta yleensä huomioon esimerkiksi eläkekertumaa, esimerkiksi sitä, että työssäoloehtoa kertyy siitä työssäoloajasta, ja siinä ei välttämättä oteta huomioon inhimillisen pääoman karttumista ja tällaisia tekijöitä. Ne pointsit on todella, todella hyviä. Voi sanoa oikeastaan, että osuus ja uppos. Voi sanoa kuitenkin kaksi asiaa. Ensimmäinen on se, että tällainen uusi tutkimussuuntaus pyrkii näitä itse asiassa ottamaan huomioon, ja tuolla niin kuin etenkin Briteissä Mike Brewerin johdolla ollaan tehty tällaisia dynaamisia laskelmia tästä kysymyksestä, ja tämä on niin kuin se, mihin tämä tieteenhaara on ehkä menossa tulevaisuudessa. Toinen oikeastaan tällainen, en sano defenssi, mutta et vastaus tähän hyvän kritiikkiin on se että helppo olla yhtyä siihen kritiikkiin, mutta samalla sanoa, että se marginaaliveroaste ei silti mielellään saisi olla siellä 100% tuntumassa, että et jotain järjestelmässä saattaa olla silloin rikki, oli sitten otettu huomioon nämä niin sanotut dynaamiset vaikutukset tai ei. Mikalla oli vielä joku tarkentaa. Oikeastaan Mauri jo pikkasen itse asiassa lopussa sitä tyhjensikin, että, mutta minusta tuo näkökohta on tärkeä siitä aikavälistä ja mitä Heikki toi vielä esiin juuri sitä. Nythän meillä on niin kuin, me täytyy eritellä nämä, että jotkut asiat on ikään kuin pysyviä niin kuin sen elinkaaren kannalta ja tämmöisenä ja käyttäytymistaloustieteessä tätä otan entistä vakavammin juuri se, että minkälaisia laskelmia ihmiset loppujen lopuksi sitten tekevät. Että niiden käsitys tästä, että miten ne laskee tulevia tuottoja, niin se vaihtelee ihmisten välillä. Ja mulla ei ole ihan selvää, miten se pitäisi sosiaalipolitiikassa ottaa huomioon, että meillä on ihmisiä, jotka oikeasti laskee niin kuin rationaalisesti koko elinkaaren yli, ja sitten jotkut on vaan sillä tavalla, että ne on, niin kuin, se kaikki kulut käytetään aina, jos ne menee. Ja silloin tulee kaikki rahat käytetään, jos niitä tulee. Niin nyt on sellaisia tilanteita, että maksatukset viivästyy. Sehän ei niin kuin tavallaan, sehän on vaan, niin kuin taloustieteilijä ajattelee, että sehän on vaan niin kuin aikataulukysymys, että pitäisi olla verran säästössä, että sä voit niin kuin parin kuukauden horisontilla siirrellä tulla, jos kerran tulee vasta kahden kuukauden päästä viivästyksen takaa. Mutta tärkeämpi huomio liittyy mun mielestä vielä siihen, että siltä osin, kun nämä efektiiviset rajaveroasteet ovat 100% näiden päivähoitojen maksujen kannalta, niin ei pitäisi olla yllättävää, että rationaalinen äiti tajuaa sen, että tämä on väliaikainen tilanne, että jossain vaiheessa lapset tulevat sitten sen verran vanhaksi, että ne päivähoitomaksut eivät ole enää vaikuttamassa, ja työsuhteet on kuitenkin usein aika pitkiä, jolloin on niin kuin ihan loogista tehdä ikään kuin yli 100% tuloasteella, jos ihan taloustieteilijänä kalkuloi koko tulokaarta, että silloin se rajaveroaste laskee täsmälleen sitten pari, millä se nyt laskeekaan sillä hetkellä, kun lapsi menee kouluun. Kiitos. Nyt varmaan antaa Heikille mahdollisuus vastata näihin, ja itse asiassa Heikin esittää sitten kysymyksiä, mutta sieltä tuli jo ensimmäinen varaus Minnalta kysymykseen. Heikki, ole hyvä, voit vastata ja sen jälkeen esittää omat kysymykset. Joo, tosiaan se on Kelasta toi Heidi Kemppiseltä vai Kemppaiselta, muistaakseni sain tänne, että Kela seuraa niin kuin omien päivärahan saajiensa osalta sitä tulokertymää, että sieltä on toi tieto. Ja jotenkin minusta on niin kuin jännittävä tämä miettiä tätä byrokratialoukkua ja sitten myös tätä kannustinloukkua niin kuin siinä uudessa kehyksessä, että meillä ehkä saattaa muuttua tämä ajatus siitä, että miten me myönnetään ja miten me voidaan myöntää sosiaaliturvaa niin kuin teknologisen kehityksen seurauksena. Että esimerkiksi meillä on itsestäänselvää, että meillä on päivärahat ja sitten meillä on kuukausitulot. Briteissä puhutaan aina vain viikkotuloista. Ja yhtä hyvin me voitaisiin ajatella, että me ruvetaan siirtyä vaikka, että viikko on meille uusi yksikkö, tai miksei meillä voisi olla päivä tai jopa tuntikin uusi yksikkö, koska meidän rekisterit kehittyy ja tavallaan niin kuin tulevaisuuteen kohdehan tässä pitää mennä. Ja ehkä mun viesti oli se, että me ollaan koko ajan kuitenkin menty parempaa suuntaa. Ehkä tuossa Mikan esityksessä, niin mulla jäi vähän silleen, niin kuin, tai se mun ensimmäinen ajatus oli se, että tavallaan niin kuin keskiarvo voi hävittää todella tärkeitä eroja. Jos ajattelee yksilötasolla, niin se on vähän eri juttu, että syntyykö ne uudet työpaikat niin kuin samalle toimialalle ja samalla paikkakunnalla vai eri toimialalle ja eri paikkakunnalla. Et sillä on niin kuin aika iso ero.
Ja sitten tavallaan niin kun mietin sitä, että mikä oikeasti, mitkä asiat, jotka on isosti muuttunut, niin esimerkiksi just tämä työllisyysaste koulutuksen mukaan, siinä mun mielestä näkee sellainen tietynlainen niin kun globalisaatio, ja sullakin tavallaan tarina lähti vähän muuttumaan, että aluksi oli se, että mikä ei ole muuttunut, mutta sitten löytyikin niitä tilanteita, jotka on muuttunut, mutta todella tärkeä pointti, että tavallaan ei kannata varautua johonkin sellaiseen kehitykseen, joka ei sitten oikeasti toteudukaan. No sitten... Joo. No sitten tosiaan, että mä käytän sanaa byrokratialoukku, niin se ei tarkoita sitä, että byrokratia olisi sinänsä pahasta, vaan enemmän siitä, että se byrokratia toimisi mahdollisimman tehokkaasti ja tarkoituksenmukaisesti ja sujuvasti, jotta se voisi mahdollistaa sen, että ihmiset siirtyy toimettomuudesta johonkin aktiivisuuteen. Ja varmaan kokonaisuuden kannalta on, koko yhteiskunnan kannalta on tietysti tärkeää, että valtaosa tai niin kuin ikään kuin se hyvin toimeentuleva väestö pysyy töissä, mutta sitten taas ajatellaan niin kuin tämä huono-osaisten ihmisten näkökulmasta, niin sillä voi olla myös sellaisia niin kuin inhimilliseen tilanteeseen liittyviä aspekteja sillä pienelläkin tulolla, sillä 300 eurolla. Että vaikka se ei nyt välttämättä tuo kauheasti verotuloja yhteiskunnalle, mutta se voi antaa ihan niin kuin siellä marginaalissa niin kuin ihan huomattavan parannuksen hyvinvoinnissa. Kiitos. Onko... sulla kysymyksiä. Heikki, onko sulla tarkempia kysymyksiä vielä Maurille tai Mikalle vai annetaanko yleisö? Ei ole, ei anneta yleisö, vaan kommentoida, jos on kommentteja. Okei, no meillä on muutamia kysymyksiä täältä jo noussut, aika montakin, jos aloitetaan Minnalta ja sitten täältä. Joo, Minna Kivipelto, Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselta. Olisin kommentoinut oikeastaan kaksi pointtia, joista jälkimmäiseen mä kaipaisin teitä vastauksia. Että oikeastaan tämä keskustelu nyt pyörii näiden kannusteiden ympärillä ja siinä itse asiassa puhuttiin myös sanktioista aika paljon, mutta tämä yleisotsikko on teillä nämä kannusteet, että olisin kaivannut pikkusen tarkempaa erittelyä, että milloin puhutaan oikeasti kannusteista ja kannustimista ja milloin sitten sanktioista, joita esimerkiksi juuri nämä alennukset, sosiaaliturvaan tapahtuvat alennukset käytännössä ovat. Eli mä oon tutustunut nyt varsinkin näihin brittiläisiin ja hollantilaisiin tutkimuksiin, mutta Britanniassa mielenkiintoista tutkimusta tehnyt esimerkiksi Yorkin yliopistossa tämmöinen kuin Janice Bright ja Peter Dyer, jotka ovat haastatelleet juuri tällaisia sanktioinnin kohteena olevia sosiaaliturvan käyttäjiä. Ja siinä on havaittu, että nämä sanktiot varsinkin ajaa usein ihmiset leipäjonoihin, ja tämmöinen palvelu ja tuki ovat tehokkaampia monessa merkityksessä kuin tällaiset sanktioivat tai yleensä rahalla pelattavat toimet. Mutta tähän mä en kaipaa teiltä kommentteja, koska näissä sitä oli aika paljon näissä tutkimuksissa, mutta kommenttia nimenomaan tähän palvelukysymykseen, koska mä itse edustan palvelupuolen tutkimusta, sosiaalityön tutkimusta, ja ollaan paljon havaittu, että näilläkin on merkitystä, ja oikeastaan kaikkien teidän puheenvuorosta se puuttui, mutta olisiko Heikki nyt tähän paras vastaamaan, että millä tavalla palveluiden merkitystä voisi sitten tutkia osana tätä kannustin tai sanktiointikysymystä. Onko palveluilla merkitystä? Haluatko Heikki nopeasti vastata suoraan? Kyllä varmasti on merkitystä, että sitä jo jonkin verran me yritettiin jo tässä etutulokokeilussa arviointitutkimuksessa selvittää, mutta aika useinhan se on sellaista, että haastatellaan työntekijöitä. Että enemmän tarvittaisiin sellaista tutkimusta, missä haastatellaan niin itse kohderyhmää kuuluvia henkilöitä. Ja jos minulla olisi tutkimusrahoitusta, niin mä varmaan rupesin toteuttaa jonkun tämmöisen ryhmähaastattelutyyppisen tutkimuksen, jos otettaisiin mukaan niin kuin palveluiden käyttäjiä ja kysyttäisiin heidän kokemuksiaan. Kiitos. Mauri, haluatko vastata tähän? Voisin nopeasti kommentoida näin niin kuin empiirisen tutkimuksen näkökulmasta. Ja, no ensin se, että palvelu on aika laaja käsite, että sä varmaan tarkoitit kyllä sillä tasolla, mutta että on sosiaalityön palveluita, sitten on esimerkiksi aktiivista työvoimapolitiikkaa ja niin edespäin kaikkea siltä väliltä ja sitten niiden ulkokehät. Voisiko sanoa, että sä viittasit paljon näihin haastattelututkimuksiin, ja ne antaa niin kuin tavallaan tietyn näköisen näkökulman
asiaan. Miten usein taloustieteessä on ehkä tällaista niin kuin kontrafaktuaalista tutkimusta enemmänkin, että pyritään siihen, että olisi jonkinnäköinen niin kuin kontrolliryhmä ja sitten treatmentryhmä ja sitten tehdään ehkä jonkinnäköinen interventio siellä ja sitten yritetään katsoa, että onko nyt jollain toimenpiteellä ollut sitten toivottua efektiä siellä. Ja palvelut on sellainen asia, missä oikeastaan mä en näe, että minkä takia tällaista niin kuin perinteistä, jos nyt näin sanoo perinteistä, joskin ehkä uudelleen vasta tähän asiaan on enemmän vielä herättyä pidetty yllä, niin miksei tällaista tutkimusta voisi tehdä myös Suomessa? Ja on ehkä jopa mahdollista, että tulevaisuudessa näin voidaan tulla tekemäänkin. Mutta se jää nyt nähtäväksi, toivotaan, että tehdään. Niin tällä hetkellähän on tämä maahanmuuttajien osalta tämmöinen social investment bond juttu, missä kokeillaan niin kuin satunnaista tulee koeasetelma sitä, että jos tietyt maahanmuuttajat saa vähän parempia palveluita, niin auttaako se heidän työllistymisessä? Jos auttaa, niin sitten ne, jotka on pistänyt tähän rahaa, saa siitä tuottoa. Joo, kiitos. Eli kokeellista tarkastelua myös muihinkin kuin taloustieteisiin. Nyt minulla oli monta puheenvuoroa. Koitetaan, jos päästään näistä läpi. Eli mä en ota uusia nyt tänne. Mä oon kaikki, jotka viittasivat tuossa, niin toivon mukaan sain kiinni. Reijo. Pyysin ensimmäisenen sukunimeen, mutta voitko esittää itsesi lyhyesti, niin kiitos. Reijo Pippinen, Vaelavakennasta asun tuolla rystä ja nykyään eläkeläinen, mutta kokemusasiantuntijana yhdistyksessä aikaisemmin. Ja mä ymmärrän kyllä tämän probleeman näistä loukuista. Mutta jotenkin musta tuntuu, että ne loukut luodaan jossain virastopöytien ääressä. Mä olin 10 vuotta putkeen työtön. Ja loukkuja rupesi tulemaan vasta siinä vaiheessa sitten, kun mä olin ilmoittanut, että mä en hyväksy 9 euron töitä. Koska mä oon tottunut siihen, että kun tehdään työtä, niin silloin myös nautitaan palkkaa. Ja sitten kun sieltä rupesi näitä sanktioita, joista hän puhui jo, niin niillä uhkailemaan, niin munhan oli itse sitten tietysti tehtävä jotain. Ja sillä lailla sitten siirryin aikanaan 4 vuodeksi Vaelavakennasta asuntoa ry-palkkalistoille. Mutta niin kuin mä en käsitä sellaista ihmistä, joka vapaaehtoisesti on työttömänä, niin kuin halutaan nykyään paljon väittää. Koska joka sentti on sulla, sun pankkitilikin on viranomaisten hallussa siellä, että jos sinne tulee 30 euroa esimerkiksi rahaa, mistä tämä on, ja se vähentää sun toimeentulotukeesi. Niin kaiken kaikkiaan niin ryhmä, jossa Heikkikin on ollut, niin se satakomitea, niin mä vaan ihmettelen, että sieltä ei sitten siirtynyt niin kuin estämään näitä kaiken maailman kommervinkkejä, millä ihmisiä kiusataan, koska kiusantekoa se on. Kiitos. No Heikin, niin nimi jälleen mainittiin. Haluatko nopeasti kommentoida satakomitean syntejä tai tekemättä jättämiä? Sä oot parempi kommentoimaan, Pasi, sulla oli enemmän vastuuta siellä. Ainakin satakomiteasta monta sen jälkeen tapahtui paljon, eli asumistuen uudistaminen ja toimeentulotuen kelasiirto ainakin sitten tapahtunut. Mutta toisaalta tämä oli varmaan ehkä kokemusasiantuntijan näkemys. Jos haluan jotain lisätä, niin tämä on mun mielestä just tämä toimeentulotuki on kaikkein ongelmallisin. Ja tavallaan jos puhutaan kannustinloukuista ja halutaan niitä vähentää, niin silloin keskeisintä olisi se, että toimeentulotuki palautettaisiin alkuperäiselle paikalle, eli tämmöiseksi tilapäiseksi avuksi. Että se, että ihmiset joutuu jatkuvasti tämän tulosyynin kohteeksi, niin se on todella heikko juttu. Ja tuo on aika kriittinen paikka nyt, mitä tapahtuu vuodenvaihteessa. Ennen muuta se, miten asumiskustannuksia käsitellään tässä Kelan toimeentulotuessa sitten jatkossa. Joo, kiitos. Sitten minulla oli puheenvuorona Marianne. Marja-Liisa siellä. Kiitos. Mä oon Marja-Liisa Parinen STM:stä. Mulla on vaan kommentti tuohon, mihin Heikki lopetti, että nämä on niin kuin laskennallisia tutkimuksia näistä loukuista ja sitten toisaalta ei tiedetä hirveän paljon siitä, että miten ihmiset käyttäytyy lopulta. Niin mun mielestä joka tapauksessa se fokus
tulisi olla ja painopiste siellä, että katsotaan, että minkälaisia loukkuja on ja miten niitä voitaisiin poistaa. Että se on tärkeää, minkälaisen viestin yhteiskunta antaa, että miten kannattaa käyttäytyä. Että se on se ensisijainen juttu sen sijaan, että niinku tavallaan katsottaisiin, että miten ihmiset käyttäytyy. Se ei ole heidän vikansa, vaan se on systeemin luoma mahdollisuus. Kiitos. Sitten oli Timo Kauppinen. No, Timo Kauppinen sosiaalipolitiikan tutkimusyksiköstä THL:stä, niin Heikki Hilma tuossa mainitsi, että byrokratialoukut tunnistetaan nykyään valmistelussa, mutta mä oon hieman huolissani sen suhteen, että tunnistetaanko muita tällaisia loukkuja, jotka ei suoraan euroina laskettavissa. Ja mä tarvitaan nyt nimenomaan tätä, mitä hallitus on nyt puuhaamassa ARA-vuokra-asuntojen asukkaille määräaikaisia tulotarkistuksia, jotka mun mielestä on ilmiselvä kannustinloukun paikka. Niin pikkasen huolestuttaa, että ollaanko näille sokeita, että yritetäänkö näitä tämän tyyppisiä mitenkään laskea tai ottaa huomioon näissä kannustinloukkuarvioinneissa. No, tästä voisikin jatkaa. Asumisen hinta jäi melkein kaikilta vähän ohuelle. Haluaako joku esiintyjistä sanoa tästä jotain? Asumismenot ja asuntomarkkinat suomalaisena erityispiirteinä ja kannustinloukkuna. Mä voin aloittaa, Mika, jatkakoon lyhyesti. Siis en pidä uutta esitelmää eikä varmaan kompetenssiakaan siihen sano. Tämä koko asumismötikkä, jos sitä näin kutsun, niin se on niin valtavan laaja ja monimutkainen, että se vaatisi niin kuin 100 uutta esitystä. Varmaan siihen ensinnäkin liittyy kaavoitus niin kovasti paljon, joka menee silloin taas kuntapolitiikkaan, ja kuntapolitiikka on usein sitten taas niin kansallisten päättäjien ulottumattomuus, missä ainakin niin pitkälti, jotta se on sillä tavalla problemaattista. No sitten jos mennään kuitenkin asumisen tukiin, esimerkiksi toimeentulotuki ja asumistuki on hyvin vahvasti linkitettynä tähän, niin me törmätään hyvin nopeasti erinäköisiin ongelmiin ihan esimerkiksi perustuslakitasolla, ja tähän me ollaan törmätty muun muassa tuossa Heikin mainitsemassa Kelasiirron kohdalla, eli kun pohditaan sen Kelasiirron yksityiskohtia, niin miten ne voidaan tehdä, jotta ikään kuin vaikka tahtotila olisi tietty, niin silti sitä tahtotilaa ei välttämättä pystytä noudattamaan sen takia, että meillä on tietyllä näköiset rajoitteet lainsäädännön puolelta, ja sen takia se on hirveän monimutkaista. Tätä järjestelmän uudistamista on mietitty varmaan aika monessa pöydässä, ja se ei sen takia ole niin kuin hirveästi ehkä tietysti mielessä voi sanoa, että mennyt parempaan päin johtuen tästä monimutkaisuudesta. Tuohon ARA-hommaan mä haluaisin sillä tavalla kommentoida, että ne tulorajat, niin nehän tarkistetaan monen vuoden sykleissä. Ja silloin kun ne tarkistetaan monen vuoden sykleissä, niin on hyvin epätodennäköistä, että sinne tulee hirveän suuria tuloloukkuja. Eli tavallaan yleensä ihmiset ei ajattele sillä tavalla, että okei, koska 5 vuoden päästä minun tuloni tarkastetaan, niin ehkä minä nyt en tee sit kovin paljon töitä, että on ainakin niin kuin keskimäärin ehkä aika poikkeuksellista ajattelua, ja sen takia oletettavasti sinne ei tule hirveän suuria tuloloukkuja. Toisaalta ne tuloloukut ei ole valtavan suuri myöskään sen takia, että se julkinen subventio tässä tilanteessa ei ole niin kuin mahdottoman suuri. Se on ilman muuta se on niin kuin merkittävä, mutta se ei ole sellainen, mikä kaataisi edes ikään kuin työttömän maailmaa välttämättä, eli niin kuin ollaan nähty, niin esimerkiksi ARA-asunnoissa ne vuokrat ei välttämättä ole aina ihan hirveästi poikkea markkinavuokrissa, joten silloin ikään kuin yksittäisellä ihmisellä tai kotitaloudella on mahdollista sopeutua tähän uudistukseen varmasti. Sen verran täydennän Mauria, että asuntojen hintojen muutos liittyy tärkeiseen rakennemuutokseen. Itse asiassa me puhuttu globalisaatiosta ja tällaisista asioista. Urbanisaatio on nyt yksi osa tätä rakennemuutoksen puolta, ja meidän asuntojen hintojen kehitys heijastelee tätä seikkaa. Siis se, että työpaikkoja syntyy sellaisiin paikkoihin, missä yritykset ovat lähellä toisiaan. Ja kun näin on, siellä on työvoiman kysyntää, ja kun asunneliöt eivät kovin nopeasti kasva, vaikka meillä osa on tietysti kaavoitusta, mutta ei se kaavoitus ratkaise tätä ongelmaa sen takia, että asuntoja vaan syntyy kovin hitaasti. Eli se on sellainen asia, mikä on tapahtunut kaikissa suurissa kaupungeissa ympäri maailmaa, että asuntojen hinnat nousevat voimakkaasti urbanisaation takia. Ja täällä on kääntöpuoli, sitten taas se toinen puoli ongelma on se, että joissakin meillä on syrjäseutuja, joissa asuntojen hinnat on mennyt alas. Eli meillä on asuntojen hintajärjestelmä on sekaisin sen takia, kun me ollaan
rakennemuutoksen keskellä. Tämä aiheuttaa myöskin sosiaalipoliittisia haasteita ja vaikeuksia ja työvoimapoliittisia ongelmia. Ei siinä tietysti, tämä on varmaan niitä asioita, joista täytyy taas tehdä kaikkea ja katsoa, mihin se riittää. Ja kaavoittaminen on juuri niitä ensimmäisiä asioita, joita voidaan tehdä, mutta ei se mikään ihmelääke ole. Ei se ratkaise tätä. Eikä myöskään tämä asia ratkea sillä tavalla, siis mä ymmärrän tämän sosiaalipoliittisen huolen, mutta tämä vaikeus on olemassa. Ihmisillä on kova halu tulla asuinkeskuksiin sen takia, että siellä on nyt tarjolla niitä työpaikkoja, joita nyt koko ajan syntyy. Ja nyt näin Hiilamolla oikeastaan mun piti vaan täydentää se, että se oli täysin oikeassa, että ne mun näyttämät indikaattorit kuvaa keskiarvoa. Mutta se itse asiassa se kiinnostava puoli näiden keskiarvojen ympärille liittyy siihen, kai sitä nyt ajatellaan vasempaan reunaan. Tämän polarisaation toinen puoli on, että työpaikkoja syntyy tämmöiselle enemmän, tai normaalia enemmän tänne matalan osaamisen puolelle. Eli tämmöisiä palvelutehtäviä, siis sellaisia asioita, joita tietokoneet eivät korvaa ja joita ei voida siirtää ulkomaille. Ja tämä on tavallaan myöskin mahdollisuus tuo tiettyä helpotusta joihinkin sosiaalipolitiikan haasteisiin. Tämä tendenssi, joka on Yhdysvalloissa ollut voimakasta jo pitkän aikaa. Ja se jopa näkyy tuloissa. Pieni tuloisten ero mediaanituloihin on jopa pienentynyt Yhdysvalloissa. Tosin se kertoo siitä, että mediaanitulot on kehittynyt hirveän huonosti, mutta jos on niin pakko päättää, että kummassa keskellä vai vasemmassa reunassa heikko tulokehitys on erityisen ongelmallista, niin sen verran Rawlsilla nämä on, että jos näistä täytyy valita, niin mieluummin sitten keskitulot laskee. Kiitos. Onko Heikki vielä? Joo, pieni kommentti vielä tuohon Timon varsinaiseen kysymykseen, että näistä asumisen kannustinloukuista, niin mua kylmää, mun on pakko sanoa, että mua kylmää se, että VM väläyttelee aina tätä 7% omavastuun palauttamista toimeentulotuessa asumiskustannuksiin. Ja se oli tuossa Mauri sunkin kalvoissa, mutta sä ilmeisesti niin kuin poliittisen korjuktuksen nimessä en maininnut sitä, mutta mua todella kylmää se, koska silloin kun se oli, niin mun mielestä ei ollut mitään näyttöä siitä, että se olisi ajanut siihen, että pienituloisemmat ihmiset olisi siirtynyt halvempiin asuntoihin. Että käytännössä ihmiset sitten varmaan täydessä leipäjonoista tai muista elinkustannuksista sitten. Että se, tai mä halusin ainakin nähdä erittäin vahvan näytön sille, että sillä olisi oikeasti jotain myönteisiä vaikutuksia, että mä oon pari kertaa kysynytkin entiseltä Kelan työkaverilta, joka siirtyi VM:ään. Kaksi kertaa lähettänyt hänelle sähköpostia, että mihin nämä perustuu nämä teidän väitteet siitä, että tällä saataisiin jotain myönteistä aikaiseksi. Ja en ole saanut vielä vastausta. Joo, meillä on aika vielä parille kysymykselle, mitä täällä on ainakin Jouko Kajanoja, oli pyytänyt puheenvuoroa. Tää tulee mikrofoni vielä. Joo, kun sanoit jo nimeä, niin minun ei tarvitse toistaa. Mikan puheenvuoroon olisin todennut, että jos sä korostit, että työmarkkinoilla ei ole tapahtumassa hirveän nopeita ja rajua muutosta, niin ostan sen kyllä. Ja minusta tuntuu, että aika monet, jotka ovat puhunut tästä epätyypillisten työmarkkinoiden nopeasta tulosta, niin niiden sitten on se mielikuva, että ne tulee huomenna. Ja pelkään, niin niiden päässäkin on semmoinen mielikuva, ja siinä tulee niin kuin ihan oikein, että tuodaan realismia, ei, vaan tällaiset työsuhteet jatkuu aika pitkään. Mutta olisin esittänyt sen probleeman, että on sanottu, ja itsekin katselin muutama vuosi sitten tilastoja, että siis epätyypillisten työsuhteiden osuus ei ole kasvanut. Mutta mitä on tapahtunut niiden rakenteessa? Et ne ennen ne epätyypilliset oli metsureita ja rakennustyöläisiä, jotka usein oli talvikaudella tietyn ajan pois duunista. Nyt ne epätyypilliset osa kulkee läppärikainalossa ja se rakenne on muuttunut aika reippaasti. Ja mä luulen, että siinä vanhassa rakenteessa ikään kuin meidän sosiaaliturvajärjestelmäkin vähän sopeutui siihen, että metsurit ja rakennustyöläiset on työttömänä talvella. Mutta tähän uuteen, jossa se menee niin kuin epämääräisemmäksi. Ja niin kuin se sun viimeinen kuva taisi osoittaa, että ne työsuhteet niin kuin katkeilee enemmän, niin meidän sosiaaliturva ei ole ehkä reagoinut siihen muutokseen, joka ei liity siihen, että epätyypillisten työpaikkojen osuus olisi laskenut tai noussut, mutta se niiden rakenne, joita se synnyttää, niin se on muuttunut ja sosiaaliturva ei ehkä ole reagoinut siihen. Kiitos. Tästä tulikin mieleen, että sosiaaliturvan tehtävänä katsotaan on elämän ennakoitavuuden lisääminen ja tuntuu, että se ehkä toimi vielä keskiluokalla ja koulutetulla vielä aikaisemmin. Joo, tämä on minusta erittäin tärkeä huomio ja kysymys. Mä
itse on rakennusmestarin poika, mä muistan kyllä se ja niitä kirvesmiehiä on paljon ja sitten metsämiehiä on ollut pätkiä. Ne eivät, jos me mietitään tämän hetken, jos mietimme, miksi heidän hätänsä tai huolensa ei ehkä silloin näyttäytynyt sama niin hyvin kuin nyt näyttäytyy jotkut asiat, eikä varsinkaan heidän silloiset huolet nyt, niin yksi selitys voi kai liittyä siihen, että tämän päivän näitä metsureita ja kirvesmiehiä on sellainen ammattikunta kuin esimerkiksi toimittajat. Jos me mietitään, että miksi nyt niistä huolista puhutaan enemmän, niin jos mietitään, että siellä joukossa toimittajia, joita se koskee, niin kai se voisi ehkä selittää, minkä takia me puhutaan nyt enemmän tästä pätkätöistä. Nämä kirvesmiehet, niin hyviä tyyppejä kuin ne oli, niin he eivät saaneet ehkä julkisuuteen sitä ääntää niin hyvin kuuluviin kuin tämän päivän pätkätyöläiset. Huoli on ollut ihan täsmälleen yhtä aito. En mä sitä sanoisi, että mä voisin jopa väittää, että jos nyt puhutaan toimittajista, niin vaikea verrata sen ajan kirvesmiehiin, mutta sanotaan, että heidän huolen rakentansa on hyvin erilainen. En mä tiedä, oliko tämä vastaus sun kysymykseen, mutta on äärettömässä huomioon. Mä pelkään tätä julkisuusharhaa. Mä muistan, että julkisuusharha on nyt tämä pulma oikeasti tässä. Eli se, että meillä on nyt ne asiat, jotka työntekijäryhmät, joita tämä epävarmuus koskee, ovat nyt sellaisessa asemassa, että he pystyvät tuomaan tätä huoltaan esiin paremmin kuin silloin aikanaan nämä muut ammattiryhmät. Se mun varsinainen kysymys on, että onko sosiaaliturvajärjestelmä reagoinut siihen muutokseen, joka on tapahtunut? Eli Jouko kysyy, että onko sosiaaliturva onnistunut vastaamaan? Vastaan ihan suoraan. Mä en ole sosiaalipolitiikan asiantuntija, mä en osaa vastata tuohon. Tuo on mielestäni äärimmäisen tärkeä kysymys. Mitäs Heikki? Mitä sanot tähän? No siitä me ollaan tänään just puhuttu näistä byrokratialoukuista ja kannustinloukuista, että ne on todellinen ongelma kyllä, että ei mun mielestä ole, mutta onhan tässä nyt olemassa erilaisia uusia avauksia, kuten muun muassa tämä perustulokokeilu, että niistähän on kovasti toivottu tähän ongelmaan ratkaisua. Että. Kiitos. Ja itse asiassa jatketaan iltapäivällä näitä ratkaisuja, mutta vielä oli yksi kysymys ja se oli Timo. Voitko lyhyesti? Olen reilu puheidenjakaja. Pahoittelut, että meni vähän pari minuuttia yli. Niin, mä oon Timo Karelainen ja ollut joskus kannustinloukussa tästä VM-esityksestä. Muistui mieleen, 80-luvun alussa julkaistiin tutkimus lapsiperheiden toimeentulosta ja perhekustannusten tasauksesta, ja siellä oli juuri nuo samat tilanteet esillä, joita tässä VM-esityksessä kuvailtiin. Siitä musta niin kuin tulee mieleen se Hiilamon viisaus, että ihmiset ei oikeasti toimi niin lyhkäisellä aikajänteellä kuin näissä teoreettisissa, hypoteettisissa laskelmissa kuvitellaan. Eli siis tämä maailma ja elämähän on hyvin pitkäjänteistä ja dynaamista, ja siitä tuli mieleen, että erityisesti näitä kannustinloukkuasioita, kun yritetään ratkoa, niin suosittelisin paljon laajemman käsitteellisen viitekehyksen mukaanottoa. Ja mun mielestä jopa tämän niin kuin seminaarin otsake pitäisi muuttaa toiseksi. Kun tässä nyt puhutaan sosiaalipolitiikasta eriarvoisuuden vähentäjänä. Se ei ole minusta näiden kannustinasioiden olennaisin kysymys. Olennainen kysymys on se, onko sosiaalipolitiikka eriarvoisuutta vähentävä vai lisäävä tekijä. Että kun se otetaan oikein kunnolla valtiovarainministeriössä ja sosiaali- ja terveysministeriössä pohdintaan ja tutkimuksen alle systeemiteoreettisena lähestymisenä, niin kuin täällä STM-edustaja sanoi, että vika on systeemissä, ei ihmisessä. Niin tämä koko kannustinloukko kysymys saattaa niin kuin valottua aivan uudesta näkökulmasta, joka on tähän nykyiseen aikaan nähden mun mielestä, mun väitteeni mukaan, paljon, paljon relevantimpi kuin tämä snoppailu näiden pikkusten etuoikeutettujen tulojen ja muiden helyjen kimpussa. Siis yhteiskunta vaatii nyt niin kuin uudenlaisen käsityksen ja näkemyksen koko kannustinloukkukeskusteluun ja tutkimukseen. Tämä on mun lyhyt sanoma. Kiitos. Näihin on hyvä lopettaa.
Eli diagnoosi ja ongelma-alkuselvittely on nyt päättynyt. Kiitos esiintyjille. Toivottavasti voitte jäädä iltapäivän jälkimmäiseen osaan, missä meillä pyritään etsimään ratkaisuja näihin. Meillä on perustulosta kansalliseen tulorekisteriin ja joustavan sosiaaliturvaan. Meillä on Elina Lepomäki, joukko katsomaan sen näköisen, että eli meillä on Johanna Perkiö, Elina Lepomäki ja Sinikka Näätsaarin sijasta tulee Ilkka Kaukoranta esittelemään tämän jälkeen. Mutta me on varmaan velvoitettu antaa Mikalle viimeinen puheenvuoro, koska olit sen näköinen, että haluaisit vastata vielä. Minkä Maurin esityksessä oli mun mielestä erittäin tärkeä huomio, joka ehkä joillakin, jossa saattaa esiintyä pikkasen niin kuin epätietoisuutta, jopa väärinkäsitystä. Se ajatus, että taloustieteilijät ajattelee, että ihmiset, että ne on tämmöisiä kalkulaattoreita, ja taloustieteen koko tutkimus perustuu tämän oletuksen varaan. Niinhän ei ole, vaan iso osa taloustieteestä on empiiristä tutkimusta. Me siis katsotaan, miten ihmiset oikeasti käyttäytyy. Ja erityisesti taloustieteilijät yrittää etsiä sellaisia empiirisiä asetelmia, missä se empiirinen käyttäytyminen oikeasti paljastaa niin kuin aidosti niitä vaikuttimia. Ja Mauri näytti 3-4 tosi hyvää selkeää kuviota siihen, että ihmiset keskimäärin käyttäytyvät itse asiassa ihan käsittämättömänkin ennakoitavalla tavalla, kun on taloudellista kannustimista kyse. Ja Heikki toi mun mielestä toisen puolen, että se, että on olemassa ihmisiä, varsinkin äitejä, nuorten lasten äitiä, jotka ovat töissä siitä huolimatta, että heille ei jää mitään käyttöä, niin taloustieteilijänä myös siinä mitään ihmeellistä. Ne on rationaalisia olentoja, ne laskee elinkaarituloja. Ne tajuaa, että tämä on väliaikainen vaihe elinkaaressa ja tämän perusteella ei tehdä työntarjontapäätöksiä. Kiitos. Taloustieteen puheenvuoron päättäen. 14:30 jatketaan.